taas ollaan suomalaisen politiikan polttopisteessä. Ollaan torstai-iltapäivässä ja tuolla suljettujen ovien takana eri eduskuntaryhmät ovat kokoontuneet miettimään, kuka ryhtyy tunnustelemaan seuraavaa hallitusta. Uskokaa tai älkää, niin siellä kepu ja demarit ja kumppanit vihreät tietysti on päätymässä siihen, että sitä rupeaa tunnustelemaan yllätys yllätys Antti Rinne. Tämä on aivan käsittämätöntä, outo ratkaisu, ja kokoomus ei tätä ratkaisua hyväksy. Mutta mikäli ennakkotiedot pitävät paikkansa, niin kummallista on se, että perussuomalaiset tiettävästi hyväksyvät Antti Rinteen nimittämisen hallitustunnustelijaksi. No, kaiken kaikkiaan, niin huhhuh, mikä viikko. Kokoomus teki välikysymyksen, se pakotti keskustan miettimään, että haluuko ne tosiaan olla tässä Antti Rinteen uppoavassa laivassa mukana, ja päätyivät siihen, että pääministerillä ei ole heidän luottamustaan. No mitä tämä luottamus tarkoittaa? Sehän on tämmöinen möhkälemäinen hankala käsite, mutta tässä se tarkoittaa suunnilleen sitä, että kepu on pelästynyt sitä, että heidän oma kenttänsä on niin väkevästi vastaan Rinnettä ja Rinteen hallitusta, että päättivät tehdä siitä johtopäätöksiä. Tarkoitus tietysti oli, että kepu näyttäisi vahvalta vaikuttajalta ja puheenjohtaja Kulmuni oikein tahtonaiselta, mutta nyt viime hetkien kokemukset näyttää siltä, että kepu on pantu pyytelemään demareilta anteeksi ja saa nyt nähdä, mihin tämä kaikki vielä johtaakaan. Nykyiset hallituspuolueet ovat ilmoittaneet, että haluavat jatkaa nykyisellä pohjalla ja nykyisellä ohjelmalla siitä pilkkuakaan muuttamatta. Tarkoittaa sitä, että keskusta siis haluaa jatkossakin olla tämän vasemmistohallituksen tukinaisena tai tukimiehenä, haluaa harjoittaa tämmöistä punavihreä politiikkaa. No, jos tämä painaa keskustan kannatuksen alle 10%, niin sitä ei sitten tarvitse ihmetellä. On olemassa porvainen vaihtoehto, jossa tehtäisiin vastuullista talouspolitiikkaa, jossa panostettaisiin työllisyyden parantamiseen ja sillä pystyttäisiin rahoittamaan sitten näitä hyviä menoja, tärkeitä asioita, koulutusta, tutkimusta, sosiaaliturvaa ja niin edelleen. No sitten on nämä vihreät. Voi vihreitä voi. Kun äijä, niin kuin minäkin, Antti Rinne, heitti naisministerin bussin alle, teki hänestä syntipukin, niin Emma Kari ilmoitti, että tämä kyllä käy, luotamme edelleen Antti Rinteeseen. No sitten kun Antti Rinteen palli rupesi horjumaan muiden toimesta, niin sitten Ohisalo sanoi, että tämä meidän luottamus onkin vähän ehdollista. Kyllä näköjään vihreille kaikki käy. No ei pohdita vihreitä sen enempää. Mennään itsenäisyyspäivän viettoon, eli toivotan kaikille oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Moi! Ai niin, Al-Holin leirin suomalaista. Onko kukaan saanut viime aikoina selvää, mitä se Pekka Haavisto on puhunut ja mitä se on tarkoittanut ja mitä se on tehnyt siellä ulkoministeriössä? Aika hämärä homma, mutta nyt näyttää siltä, että hallitus meinaa kuitenkin tuoda sieltä aikuisia Suomeen, vaikka tähän saakka on vakuutettu, että ei meinata. Seurataan tätä. Moi.